sulla on Tampereelle eksytty. Ja taas lähdetään rolloon. Raiteelle 3 se tulee se juna sitten. Näin. Nokia-areenakin näkyy siellä.
Ja siellä on Oulu vasemmalle ja Kemi oikealle. Noin vartin päässä saavutaan Kemin asemalle. Rovaniemi Oulu-juna. Siinä oli päivävaunu ja sitten on tuo RX-vaunu. Sen tunnistaa siitä ja tuo on ainoa, missä on vielä niitä yksikerroksisia Intercity-päivävaunuja eli EXPT-mallia. Niistä sitten lisää videokuvaa tuossa heinäkuussa. Mä ajattelin, että jos te olisitte ollut, niin olisitte tuonne pannut ne mukaan, mutta
Kyllä he on hyviä. Saatko halvalla sillä koska on Tää lähti nyt kohti Kemijärveä. Pysähtyy vielä Misissä. Misin asemalla. Sinne se meni. Se on siinä.